Ei mene. Mä en osaa sitä, mä en koskaan kuunnut sitä jää. Kuka tietää mikä biisi? Okei, hei, mennään tämmönen biisi. R-Y-T, nyt! Kun me tavattiin, oli mukavaa arvoituksia Juhon kasvoilla. Ja kun annan kaadon kaksioon muutettiin, tehtiin juttuja kolmista. Älteen minna huuesti harmittaa, miksi piti luvata, että saa kuvata. Sillä kun he erottiin, sä laitat minut ettiin. Munapää, et voi ymmärtää, ihmiset hauleita, vaikka haureita. Tietyt asiat on hyvä pitää itsellään, edessä piirissä jutut leviä. Kaupan kassalla, myyjä tuijottaa, onko nähnythän jo jotain enemmän. Sillä kun me erottiin, sä laitat minut nettiin. Eilen, koska te kuulette paremmin kuin eilen. Ja se oli sairaan hyvä juttu. Oletteko te valmiina? Okei. Toiko saarilla? Kullikellot soi. Kullikellot, kullikellot. Kalapako saarilla? Kullikellot soi. Kullikellot, kullikessillä. Kun me elattiin, sä laitoit minut nettiin. Niin kuin taas joskus jossain. Seuraavaksi täällä saattaa joku minuut. Moro. Kiitti vaan.